Moro. Mä oon samanlainen Tere ja pikkunen tiedonjyväinen. Suomi Areena on menossa Porissa tällä hetkellä ja mä oon menossa sinne torstaiksi ja perjantaiksi. Mennään itse asiassa jo keskiviikkona eli huomenna. Huomenna. Me pidetään se 2 päivää siellä sitä telttaa ja ajattelin vaan ilmoittaa, että jos satut olemaan Porissa ja satut näkemään mut siellä teltalla, patiolla, jossain muualla kulkemassa ja tekee meille turistan, niin tunny käseen hihasta. Ei tarvi puhua nimenomaan ekomodernismista, vaan voidaan puhua ihan mistä suoliustaan. Sen verran lyhkäisesti ekomodernismista, että Suomen ekomodernistit on perustettu 2015 ja mä oon yksi perustajajäsenistä, joskin ehkä hieman näkymättömässä roolissa sen kaiken asiantuntemuksen ja analysointikyvyn ja loogisen ajattelun puitteissa, joka istui niiden pöytien ääressä, kun tätä hommaa pistettiin tulille. Ja sen jälkeen ekomodernisteihin on liittynyt valtava määrä asiantuntemusta, valtava määrä hienoja ihmisiä, jotka osaa jäsennellä maailmaa erittäin loogisesti. Ekomodernismin ajatus näin lyhkäisesti on se, että me ollaan moderni ympäristöliike, ja mä tiedän, tää kuulostaa kamalalta, mutta ympäristöliike siitä huolimatta. Meidän tarkoitus on kerätä mahdollisimman paljon faktista asiantuntijatietoa ja muodostaa sen pohjalta analyysi, jonka pohjalta voidaan tehdä sitten järkeviä ja todellisuuteen pohjaavia johtopäätöksiä. Mä en tämä enempää nyt puhu ekomodernismista, mä koitan muistaa laittaa tuohon alle kaikki linkit, voitte käydä tutustumassa. Mitäs muuta? Eikä tässä sen seksikkäämpiä. Mutta lyhyestä virsi kaunis. Jos satutte näkee mua loppuviikosta Porissa tai oikeastaan milloin tahansa missään muuallakaan, niin jos tulee jotakin kommentoitavaa, niin rohkeasti vaan hihasta kiinni ja tulkaa juttelee. Mä oon tässä viime viikkoina käynyt aika monta keskustelua ihmisten kanssa, jotka on lukenut mun blogauksia tai kattonut tätä YouTube-kanavaa. Ja ne on ollut kyllä poikkeuksetta ihan... Ne on ollut kyllä helvetin hienoja keskustelua, joten ainakaan ei kannata ujostella turhaan. Ei muuta kuin rohkeasti keskustelemaan ja varmasti saada jotakin hedelmällistä maailmanparannusta aikaiseksi. Mutta anyway, ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Nähdään kesällä. Se on moro.